Ja ennen kuin sitten vielä lähden puhumaan, niin tuon sellaisen asian esille, että mulle opetettiin ihan uskon alkuvaiheessa, kun mä tulin uskoon, että kaikki pitää tutkia, koetella, mitä sanotaan, että on Jumalasta, mikä opetetaan. Kaikki seurakunnan toiminta pitää tutkia ja koetella Jumalan sanalla. Ja sitten kun mä tulin alkoholistikodissa uskoon 91, se oli tämmöinen uskovien ylläpitämä, niin he opetti sitten siellä ja sanoi näin, että se mitä he opetti niin kuin meille, jotka olemme hoidossa, niin jos me emme löydä sitä Raamatusta, niin meidän tulee se hylätä. Mutta se, mikä me löydetään Raamatusta, mitä meille puhutaan, mitä meille opetetaan, mitä me luetaan netistä tai kirjoista, niin se, mikä me löydetään Raamatusta, niin se tulee niin kuin pitää. Ja nyt haluan sanoa, että sun tehtävä on tutkia ja koetella se, mitä sä tänään kuulet. Ja sitten haluan aina rukoilla aluksi sen takia, koska jotenkin niin kuin ajattelen sitä, että me ollaan tekemisissä pyhän Jumalan kanssa. Ja itse tiedän, kuinka vajavainen ja pieni ja heikko ihminen on. Ja olen ihan varma siitä, että tänään kuulette vajavaisen saarnan ja opetuksen. Ette kuule täydellistä puhetta. Koska vain Jumala on täydellinen ja ihminen ei kykene olemaan siinä välissä sillä tavalla, että hän pystyisi sitten pitämään sellaisen raamattutunnin, joka olisi sanasta sanaa ja pilkusta pilkkuun täydellistä Jumalan sanaa. Mutta tutkitaan ja koetellaan sitä, että mitä Jumala haluaa puhua. Ja mä luen teille, yleensä mä luen paljon Raamattua. Ja mä oon kokenut voimakkaasti, että Herran henki on sanonut mulle, että lue Jumalan sanaa. Koska Raamattu sanoo, että usko tulee kuulemisesta ja kuuleminen Jumalan sanan kautta. Eli silloin kun me emme puhu omiamme, vaan me luemme Jumalan sanaa ja sitten ne sanat, mitkä sydämellä on ja Jumalan henki vaikuttaa, kun ne on Jumalasta ja Jumalan sanan mukaisia, niin se synnyttää uskoa. Ja sitten se, kun synnyttää uskoa, niin se on kaksivaiheinen. Se kahdella tavalla vaikuttaa. Eli kun me julistamme pelastuksen evankeliumia, niin ihminen voi tulla uskoon, kun Pyhä Henki tekee hänet syntiseksi. Hän tunnustaa syntinsä, hän katuu niitä, hän tekee parannuksen uskoon Herraan Jeesukseen. Ja sen jälkeen sitten, kun hän on uudessa syntynyt, tullut sisälle Jumalan valtakuntaan, niin edelleen usko syntyy kuulemisesta. Edelleen se, että hän saa uskossa kasvaa, pyhityselämässä, mennä Jumalan armosta eteenpäin, niin se kaikki tulee Jumalan sanan kautta. Siellä on ne rakennusaineet ja sitten Jumalan henki vahvistaa ja vaikuttaa ja avaa meidän niin kuin ymmärryksen. Ja sen takia mä oon itse kokenut, että mä haluan runsaasti lukea ihmisille Jumalan sanaa. Ja uskon, että tämän 4 päivän aikana luemme paljon Jumalan sanaa, sitä mitä Jumala sanoo sanassa, ja sitten katselemme sitä, että mitä Jumala haluaa tässä sanoa. Ja otetaan tästä semmoinen kuin Johanneksen evankeliumi ja ensimmäinen luku. Ja otetaan vaikka jakeet 12 ja 13. Mutta kaikille, jotka ottivat hänet vastaan, hän antoi voiman tulla Jumalan lapsiksi niille, jotka uskovat hänen nimensä. Jotka eivät ole syntyneet verestä, eikä lihan tahdosta, eikä miehen tahdosta, vaan Jumalasta. Eli evankeliumia tulee julistaa kaikkeen maailmaan. Roomalaiskirjeessä 1. luvussa ja 5. luvussa tuodaan esille, että evankeliumi tulee julistaa kaikkialle. Ja kun evankeliumia julistetaan, niin sen evankeliumin tarkoitus on synnyttää uskon kuuliaisuus. Ja nyt kun me tunnustamme syntimme, teemme parannuksen Jumalan armosta, kun Pyhä Henki näyttää meidän syntimme, että me olemme syntisiä, me tarvitsemme pelastuksen, niin sen jälkeen sitten, kun me teemme parannuksen, niin Jumala kastaa meidät Pyhällä Hengellä ja antaa meille lapseuden hengen sinetiksi meidän sydämemme Pyhän Hengen. Ja sitten hän voi siinä samassa täyttää hengellä tai usein sen jälkeen. Ja hän antaa meille Pyhässä Hengessä voiman tulla, olla ja pysyä Jumalan lapsia. Että me voimme olla, tulla ja pysyä, olla Jumalan lapsia. Ja sitten me katsotaan vähän nyt tässä, että kun Herra kaitsee omaa laumaansa paimenena, että mikä on se ensimmäinen tärkeä tehtävä. Ja mä luen teille vähän Raamatusta, että mitä Raamattu opettaa. Mä oon jotenkin kokenut tämän ensimmäisen Raamattutunnin, että jos me emme tästä ensimmäisestä alkeisopetuksesta etene, niin me emme pääse terveellä tavalla koskaan uskon elämässä eteenpäin.
Ja mulle on itse opetettu tämä, ja mä oon tämän löytänyt Raamatusta, ja on jotenkin kokenut, että se opetus, jota sä tänä päivänä kuulet, niin jotenkin koen, että ainakin tässä ajassa me liian vähän puhumme sitä. Ja mä ennen kuin alan lukea Raamattua tuosta lisää, niin sanon sen, että kun me tulemme uskoon, niin aluksi kun me tulemme uskoon Jumalan armosta, niin se kaikkein ensimmäisen tärkein tehtävä on, tiedätkö, oppia katselemaan sitä, millainen Jumala on. Ja se tulee kohta Raamatusta esille, kun me opimme katselemaan, millainen Jumala on. Niin sen jälkeen, kun me opimme hänestä, millainen hän on, niin sen jälkeen me opimme pyhityselämässä menemään. Me alamme oppia ymmärtämään sitä, mitä Jumalan sana ihan oikeasti opettaa. Koska usein on sillä tavalla, kun ihminen tulee uskoon, niin hänelle laitetaan, tiedät, se valtava määrä oppeja ja dogmeja, mitä sun pitää niin kuin täyttää. Sitten hän lähtee hyvinkin lakihenkisenä ja ahdistuneena, tiedät, se niin kuin menemään eteenpäin. Mutta Raamatussa on kyse Jumalan tuntemisesta. Ja Jumala on jättänyt meille sanansa, mutta ajatelkaa sitä, että kun Jumala tulee meihin asumaan Pyhässä Hengessä, niin meillä on elävä suhde Jumalan kanssa. Meillä on elävä suhde Jumalan kanssa. Tämä ei ole mikään pelkkä kirjekurssi, että sä vaan käyt niin kuin kirjekurssia Jumalan kanssa ja luet kirjeitä, mitä hän on lähettänyt. Hän asuu sinussa. Sä voit tuntea, kokea, ymmärtää hänen läsnäolonsa. Sä voit keskustella hänen kanssaan. Ja Jumala lohduttaa ja auttaa ja tukee vielä eteenpäin. Ja jotenkin koen sitä, että tämä ulottuvuus, jos puuttuu, jos me olemme pelkästään kirjekurssilla, emmekä ymmärrä sitä, että hän asuu meissä. Hän rakastaa meitä Pyhässä Hengessä ja hän vaikuttaa tahtomista tekemistä. Ja me voimme tuntea, kokea, ymmärtää hänen läsnäolonsa, hänen apunsa. Mä muistan aikoinaan lyhkäisesti tuon sen esille, kun mä olin nuori uskovainen ja mä olin todella ahdistunut. Tiettyjen asioiden takia mä ahdisti tosi paljon ja tuntui, että sieltä sängystä ei päässyt eteenpäin eikä ylös. Ja sitten eräänä päivänä Pyhä Henki lohdutti minua. Kukaan ihminen ei pystynyt lohduttamaan, mutta Pyhä Henki lohdutti ja vaikutti. Ja Jumala oli minun kanssani, Pyhässä Hengessä asui minussa, lohdutti minua siinä tilanteessa. Ja antoi voiman, tiedätkö, noussa ylös sieltä masennussängystä eteenpäin. Ja tämä on tärkeä asia, että me ymmärretään se, että Jumala asuu meissä ja hän on voimallinen, tiedätkö, että me opitaan tuntemaan hänet. On tärkeää, että me opitaan tuntemaan hänen sanansa, hänen käskynsä, mutta yhtä tärkeää on oppia tuntemaan hänet henkilökohtaisesti. Ja sitä me katsotaan nyt tällä ensimmäisellä tunnilla. Ja se on se perusta oikeasti, että me voidaan uskossa mennä sillä tavalla, että me näemme Jumalan tekoja omassa elämässämme. Että me näemme Jumalan tekoja seurakuntaelämässä. Otetaan vanhasta liitosta Jesajan kirja. Jesaja 40 ja jakeesta otetaan vaikka 9. Nouse korkealle vuorelle Sion, sinä ilosanoman tuoja, korota voimakkaasti äänesi, Jerusalem, sinä ilosanoman tuoja, korota, älä pelkää, sano Juudan kaupungille, katso teidän Jumalanne. Katso, Herra, Herra tulee voimallisena, hänen käsivartensa vallitsee. Katso, hänen palkkansa on hänen mukanansa, hänen työnsä ansio käy hänen edellänsä. Mikä on Herran työn ansio, todellinen Herran työn ansio? Niin mä itse ymmärrän, kun tässä puhutaan ilosanomasta, evankeliumista. Tämä ilosanoma tarkoittaa evankeliumia. Niin tämä Herran työn ansio on ristintyö, sovitustyö, kun hän vuodatti verensä meidän syntiemme tähden. Se on hänen ansiota, hänen armostansa me pelastumme. Ei tekojen kautta, ettei kukaan kerskaisi, vaan Jeesuksen ansioiden tähden. Me olemme armosta pelastettu. Ja sanohan Raamattu niin voimallisesti, että me olemme ansiottomia palvelijoita. Ja mä itse olen oikein halunnut niin kuin sisäistää sen, että mä olen ansioton palvelija. Kaikki ansiot, mitä on missäkin, on Kristuksessa.
Ja Jumalan henki on puhunut voimakkaasti, että muista aina tämä, että olet ansioton palvelija ja pistä kaikki ansiot aina Kristukseen, Herra Jeesukseen, koska hän on se, hänessä on kaikki ansiopelastus. Ja sitten me lähdemme sitten katselemaan sitä Jumalan tuntemista, niin kuin paimen hän kaitsee laumaansa. Ja nyt pysähdytään hetkeksi. Tässä Herra kertoo tässä näin Jesajan kautta, ja hän kertoo ja sanoo olevansa niin kuin lammaspaimen. Herra vertaa itseään, että minä olen niin kuin lammaspaimen. Ja sitten hän sanoo, että niin kuin paimen hän kaitsee laumaansa. Ja me ihan lyhkäisesti katsomme, että miten lammaspaimenet siellä Jesajan aikana ja Jeesuksen aikana, miten he kaitsi laumaansa, niin samalla tavalla Herra Jeesus kaitsee laumaansa, eli meitä, hänen opetuslapsiaan, Herra Jeesuksen opetuslapsiaan. Niin kuin paimen hän kaitsee laumaansa, kokoaa karitsat käsivarrallensa ja kantaa niitä. Nyt pysähdytään tähän. Eli kun sinne laumaan syntyi uusi karitsa tuohon aikaan, niin paimenten tehtävä oli ottaa se karitsa syliinsä ja pitää sitä sylissään. Ja sillä oli tärkeä merkitys. Tiedättekö, mikä se merkitys oli? Sen karitsan piti olla siellä sylissä niin, että hän oppi tuntemaan, että tämä paimen on turvallinen. Hän välittää minusta, hän rakastaa minua. Ja sitten kun hän oli siellä sylissä, niin hän oppi sitten kuulemaan sen äänen, millainen ääni paimenella on. Hän oppi tunnistamaan sen hajuaistin kautta, että miltä tämä tuoksuu. Sitten kun hän kasvaa vähän isommaksi ja menee vaikka, ja sitten paimen on nurkan takana ja paimenta ei näe, niin sillä pienellä karitsalla on kumminkin turvallinen olo, että se kaveri, joka rakastaa minua, niin se ei ole hävinnyt eikä kadoksissa, vaan se on tuolla nurkan takana. Ja tämä on todella niin kuin tärkeää, ja ajatelkaa sitä, että tämä on alkuopetus siitä, että kun ihminen tulee uskoon, niin samalla tavalla kuin se pian karitsa, niin ensimmäinen tehtävä meillä uskovilla on, tiedätkö, opettaa sillä tavalla, että me opimme katselemaan, millainen Jumala on. Ja mä ihan lyhkäisesti tuon sen esille, kun mä olin siellä karismakodissa, semmoisessa hengellisessä alkoholistipäihdekodissa, niin he opetti voimallisesti tätä opetusta, että millainen Jumala on. Ja mä muistan siinä yhdessä alkuvaiheessa, kun mä jo vähän sillä tavalla niin kuin tuskastun, että no milloin minä saan tehdä jotakin, että eikö munkin pidä tehdä tässä uskossa jotakin, mutta nyt te kiitän jälkeenpäin Herraa, että se meni niin. He opetti aika paljon voimakkaasti sitä, että millainen Jumala on. He näytti Raamatusta, että millä tavalla Jumala rakastaa ihmistä, millä tavalla hän suojelee ja varjelee. Ja siitä tuli sellainen, tiedät, se niin kuin turvallinen olo, että Jumala on taivaassa, joka asuu minussa, pyhässä hengessä, ja hän rakastaa ja pitää minusta hyvää huolta. Ja tiedätkö, kun se karitsa on siellä käsivarsilla, niin se saa katsella sitten omilla silmillään, että millainen se on, ja hän siellä sylissä saa kokea sitä sylihoitoa ja sitä, että tämä rakastaa minua. Hän pitää minusta hyvää huolta. Ja sitten kato, kun hän kasvaa siihen ikään, että omat jalat kantaa, niin sen jälkeen hän turvallisesti luotti paimeneen ja menee paimenen perässä minne tahansa paimen menee. Vaikka olisi kuinka kuumaa, vaikka tulisi teräviä, tiedätkö, niin kuin piikkipensaita, vaikka olisi teräviä kiviä ja siellä joudutaan sitten menemään erämaan kuivuudessa, kuumuudessa, niin silti se karitsa, josta on tullut lammas, niin se tietää, että hän on hyvä paimen. Hän rakastaa minua. Hän löytää, hän vie minut vihreille laitumille syömään. Ja hän vie minut keitaille juomaan. Koska hän rakastaa, välittää minua. Mutta jos hän ei olisi ollut siellä sylihoidossa, niin tiedätkö, mitä olisi voinut tapahtua? Kun hän sitten, kun ne omat jalat alkaa kantaa, niin hän voisi huudella siellä laumassa, että ei toi mitään taju. Ei toimi, ei, että en mä nyt lähde ainakaan tänne, että kauhean kuumaa, kattokaa noita piikkipensaita ja kattokaa näitä teräviä, kattokaa tätä näin erämaata hiakkaa, vaan silmän kantamattomia. Ei toi ymmärrä mitään, tulkaa seuratkaa minua. Eli on todella tärkeää, niin kun, ja mä itse koen, että tämä on semmoinen hengellinen opetus, että jos meitä ei opeteta katselemaan sitä, millainen Jumala on,
niin tiedätkö mitä? Meidän uskon elämästä tulee hyvin ankaraa, lakihenkistä ja vaikeaa. Ja tiedätkö mikä siinä on, kun Jumala antaa palvelutehtäviä ja vie meitä, tiedätkö, niin kuin sitten tässä synnin maailmassa erilaisia tehtäviä ja saatana vihaa meitä ja jumalaton maailmakin tekee kaiken näköistä niin, että evankeliumi ei vietäisi ja Jumalan tahto ei vietäisi. Jos me emme oppinut siihen, että Jumala rakastaa minua, niin me emme suostu menemään sinne, minne Jumala haluaa mennä. Me valitsemme oman polun. Sä kun näet uskovia, jotka valitsee oman tahdon tien, niin hyvin usein he valitsee oman tahdon tien sen takia, koska he ei luota Jumalaan, he luottaa itseensä. Sen takia, koska heiltä on jäänyt tämä sylivaihe pois. Heitä ei ole opetettu ja juurrutettu siihen, millainen Jumala on ja Jumala rakastaa. Ja sitten kun se tulee oikein syvä juurrutettuna hoitona meidän sydämellemme, niin me luotamme häneen kaikissa tilanteissa. Ja me kykenemme menemään sinne, minne liha ei halua mennä. Te muistatte, mitä Jumala sanoi, mitä Herra sanoi Pietarille. Että kun olet nuori, niin menet minne itse haluat. Mutta kun tulet vanhaksi, niin toinen vyöttää sinut ja vie sinut sinne, minne sinä et tahdo. Ja tässä on just se kysymys, että kun me olemme olleet sylihoidossa, kun me olemme oppineet tuntemaan Jumalan, kuinka Jumala rakastaa meitä, niin sitten kun me saamme uskossa kasvaa ja Jumala lähtee viemään meitä niin, että me saamme palvella ja viedä tuota Jumalan evankeliumin ilosanomaa tässä maailmassa, niin me menemme, tiedätkö, minne tahansa hän lähettää. Ja me emme pelkää. Ja meillä on turva Jumalassa. Ja me emme valitse oman lihan tietä. Silloin kun meillä on turva Jumalassa ja me tiedämme, että hän rakastaa meitä, hän suojelee, hän on mun kanssa, niin sun ei tarvi valita oman tahdon tietä. Mutta jos ei sulo sitä uskon tuntemusta, kokemusta sydämellä, niin sä valitset oman tahdon tien. Sä et pysty luottamaan Jumalaa. Ja sen takia tämä on kauhean tärkeä tämä opetus. Ja me mennään kohta tästä eteenpäin, mutta haluan tuoda semmoisen muutaman asian vielä tästä, että mitenkä paimen, lammaspaimen kaitsee laumaansa, että millä tavalla Herra hoitaa meitä. Siellä paimenilla oli semmoinen öljysarvi. Ja se öljysarvi oli täynnä öljyä. Ja te tiedätte Raamatusta, että öljy on Pyhän Hengen vertauskuva. Jumalan rakkauden ja voiman vertauskuva Pyhässä Hengessä. Ja sitten kun se paimen katsoo, kun siellä oli kuumat olosuhteet, oli kuumaa siellä ja tuota hellettä oli. Ja sitten kun paimen näkee, että lampaita, tiedät, se alkaa uuvuttaa. Tai joku on uuvuksissa ja väsynyt ja se helle uuvuttaa ja väsyttää. Niin paimen menee ja ottaa öljysarven. Ja tämä on todella tunteikasta, että no, mennään eteenpäin. Voi olla, että aina välillä päästyy itku ja parku, koska tämä on todella niin kuin väkevää, mitä Jumala tekee, millainen hän on. Eli hän ottaa sen öljysarven silloin, kun hän näkee tämän uuvuksissa olevan lampaan. Ja sitten hän menee, tiedätkö, hänen lampaan luokse ja hän sivelee sitä öljyä lampaan päähän. Ja tiedätkö miksi? Se öljy suojaa helteiltä ja se myös vilvoittaa ja virvoittaa. Ajatelkaa sitä, millä tavalla Jumala toimii ja miten nämä esikuvat opettaa syvällisesti Jumalan, tiedätkö, niin kuin huolenpidosta. Elikkä synti tässä maailmassa väsyttää, tuhoaa, uuvuttaa meitä, mutta Herra vuodattaa meissä meidän sisimmässä Pyhän Hengen voimaa ja rakkautta ja antaa meille voimaa, tiedätkö, kulkea tässä synnin pimeässä yössä. Ja sitten, kun ne kulki siellä nämä lampaat paimenten perässä, niin sitten tiedätkö, siellä saattoi olla niitä teräviä kiviä ja piikkipensaita. Ja sitten usein kävi niin, että ne lampaat, kun telmiä meni siellä sitten innoissaan, niin saattoi tulla ruhjeita. Eli kivistä tai piikkipensaista tuli haavoja lampaisiin. Ja sitten kun tämä paimen näkee, että siellä on nyt ruhja tapahtunut, on tullut haava kylkeä tai minne se on sitten tullutkin, niin paimen ottaa öljysarven jälleen. Ja hän menee lampaan luokse. Ja hän kumartuu, tiedät, se lampaan luokse ja hän sivelee siihen ruhjeeseen, siihen haavan kohtaan sitä öljyä. Ja tiedätkö, mikä sen öljyn tarkoitus oli? Se oli niin kuin suojaava laastari
Mutta siinä samassa siinä öljyssä on hoitavia aineita niin, että se haava tulee paremmin kuntoon ja nopeammin kuntoon. Ja ajatelkaa, minkälainen voimallinen esikuva se on siitä, että Jumala pyhässä hengessä hoitaa kaikki meidän synnin haavat, mitä saatana on lyönyt, mitä me itse olemme aiheuttaneet itsellemme tai toiset ihmiset. Ne kaikki synnin syvät haavat, niin Jumalan pyhässä hengessä ne hoidetaan. Jos me suostumme ja avaudumme ja annamme Jeesuksen hoitaa. Mutta välillä se tekee kipeätä, kun me tiedämme, että jos meillä on haava ja sä tiedät sellaisen puhdistusaineen, jos puhdistusainetta laitetaan siihen haavaan, niin se kirvelee ja satuttaa. Ja moni ei halua sen takia, että et mä en halua sitä. Ja Raamattuhan sanoi, että joka lihassa kärsii, se lakkaa synnistä. Eli kun Jumala hoitaa, tiedät sä, meidän haavoja kuntoon, niin se tuo lihassa kärsimystä, se sattuu ja koskee, mutta se kipu ei ole tuhoavaa kipua. Se ei riko, vaan se parantaa ja eheyttää sen, mikä on mennyt rikki. Ja tämä on jotenkin todella voimallinen niin kuin esikuva, tämä opetus tästä lammaspaimenesta, että millä tavalla, tiedät sä, niin kuin hän hoitaa. Ajatelkaa tosissaan sitä, että se pyhän hengen tai se öljy, sarvi kuvaa sitä pyhää henkeä. Ja siinä kun voidellaan haavoihin, niin ne haavat parantuu. Ja se suojaa. Eli meidän on hyvä, tiedät sä, niin kuin antautua Jumalan hyvään hoitoon. Ja sitten ihan lyhkäisesti tuo vielä sen, että kun me olemme oppineet tuntemaan Jumalaa ja olemme siellä sylihoidossa, eli kun meille opetetaan sitä, että millainen Jumala on, niin me emme todellakaan enää juokse oman tahdon tiellä, vaan me pystymme ja osaamme luottaa Jumalaa. Ja tämä on todella tärkeä niin kuin opetus, ja jotenkin koen sitä, että tätä opetusta pitäisi enemmän opettaa, ja me katselemme tällä Raamattutunnilla, että Uusi testamentti opettaa tätä samaa asiaa, mitä me tässä käydään läpi. Uusi testamentti opettaa ihan samaa Jumalan tuntemista, että me opitaan tuntemaan Jumala ja katselemaan häntä, tiedät sä. Ja sitten me pääsemme uskossa eteenpäin ja opimme ymmärtämään sitä, mitä hän sanoo sanassaan. Otetaan Johannes 10. Katsotaan tästä. Minä olen hyvä paimen. Otetaan Johannes 10 ja otetaan tuosta jakeesta 11. Minä olen se hyvä paimen. Hyvä paimen antaa henkensä lammasten edestä. Minä olen se hyvä paimen ja minä tunnen omani ja minun omani tuntevat minut. Jakeesta 14. Eli Jeesus on niin hyvä paimen, että hän kuoli meidän syntiemme tähden. Ja kun hän kuoli meidän syntiemme tähden ja pelasti meidät, niin tiedät sä, hän ei ainoastaan antanut sinulle sinun synteesi anteeksi, vaan hän tulee asumaan sinuun ja pyhässä hengessä auttaa sinua elämään ja ojentautumaan Jumalan tahdon mukaan. Ja pyhässä hengessä antaa sinulle voimaa vastustaa syntiä ja synnin kiusauksia. Ja sitten minä olen se hyvä paimen ja minä tunnen omani ja minun omani tuntevat minut. Elikkä kun me tutustumme Jumalaan, kun meille opetetaan siitä, että millainen Jumala on, hyvä, rakastama, arvahtava isä, taivaan isä, ja myös Herrassa Jeesuksessa, niin me opimme tuntemaan hänen hyvyytensä, hänen rakkautensa, hänen hyvä paimen. Ja sitten meille opetetaan Jumalan sanasta vielä, millainen hän on. Ja sitten kun sä ymmärrät ja näet Jumalan kuvan oikeassa valossa, millainen Jumala on, niin tiedätkö mitä? Silloin sä alat ymmärtää myös sitä Raamattua sillä tavalla, kun mitä Raamattu siitä opettaa. Mä tuon lyhkäisesti sellaisen asian esille, jonka mä oon huomannut monta kertaa. Kun tulee tämmöisiä sielunhoidossa kohtaamisia ja keskustelee uskovien kanssa. Ja sitten kun moni uskova sanoo näin, että Jumala on hyvin vaativa ja ankara. Ja tämä on tosi niin kuin hankala ja vaikea, tiedät sä, tämä niin kuin uskon elämä. Et Jumala niin kuin vaatii, on kauhean ankara, että tuntuu, että mä en pääse niin kuin eteenpäin, ja tämä on niin kuin todella ahdistusta. Ja sitten kun mä keskustelen tällaisen ihmisen kanssa, niin tiedättekö mitä lähes aina tapahtuu? Hän kertoo, että mun isä oli kauhean ankara, tai mun äiti tai joku auktoriteetti, veli tai joku läheinen ihminen oli kauhean ankara ja vaativa. Kun ihminen tulee uskoon, niin hän mittaa itseään ja Jumalaa vanhoilla menneisyyden kokemuksilla. Siis oikeasti, kun ihminen tulee uskoon, jos hänelle on oltu paha, ankara, jos häntä ei ole arvostettu, niin hän kokee, että Jumala on sellainen. Ja mä oon nähnyt uskovia, jotka on vuosia ollut tässä karusellissa.
Ja heille olisi pitänyt opettaa, että millainen Jumala on. Jumala ei ole sellainen kuin sun isä, joka kiusasi sua. Jumala ei ole sellainen kuin sun äiti, joka ei arvostanut sua ja halveksi sua. Vaan Jumala on armahtava ja rakastava. Ja sitten kun se Jumalan kuva tiedät, että se korjaantuu, niin sitten me pääsemme uskossa eteenpäin. Ja mä kerron tähän lyhkäisesti sellaisen tarinan, joka on tosi tarina koirasta. Oli semmoinen Saksan paimenkoira, joka oli ihmisen luona, joka ei arvostanut sitä koiraa. Hän hakkasi sitä koiraa. Hän ei antanut sille oikein ruokaa. Hän potki ja hakkasi sitä ja piti sitä hyvin pahana. Ja se koira oppi menemään vessasta, vessanpöntöstä juomaan niin, että hän jotenkuten pysyi hengissä. Oli huonossa kunnossa ja kulki pitkin seiniä kumarassa. Pelkäs kauheasti. Ja sitten hänelle tapahtui se paras, mitä koiralle voi tapahtua. Hän sai uuden isännän, joka oli koiraihminen, joka rakasti tuota koiraa. Ja kun se koira tuli hänen kotiinsa, niin aina kun se uusi rakastava isäntä lähestyi, ja kun hän käveli ja näki, kun jalat tulee, niin hän aina kumartui ja luuli, että potku tulee. Ja sitten kun se käsi tulee silittämään sitä koiraa, niin koira tärisee ja pelkää, että taas tulee isku. Mutta iskua ei tullut, tiedätkö, vaan se käsi silitti. Ja sitten hänelle laitettiin ruokaa, mutta hän ei uskaltanut mennä syömään sieltä kupista, kun ei ollut tottunut siihen, vaan hän pyrki sinne vessanpönttöön. Ja se oli aika pitkä prosessi, kun se koira oppi ymmärtämään sen, että tämä uusi isäntä ei lyö, ei potki, ei hakkaa ja antaa ruokaa. Ja sitten, kun hän prosessoi sitä, se koira näki sitä, että häntä rakastetaan, niin hän oppi tiedätkö luottamaan tähän uuteen isäntäänsä. Ja hän antoi sen silittää ja siitä tuli sitten ylväs koira, niin kuin koiran tulee olla. Ja tämä tarina on tosi ja tämä kertoo myös niin kuin meille sitä, että jos meillä on väärä kuva Jumalasta, niin meidän on erittäin vaikeaa mennä uskossa eteenpäin. Tämä on äärimmäisen tärkeä asia. Tämä on tärkeämpi kuin me voimme ymmärtääkään. Ja näiden esimerkkien kautta me ymmärrämme. Ja mä oon tavannut paljon uskovia ihmisiä, jotka kipuilee ja on tavallaan tämän väärän Jumalan kuvan vankeina. Elää, tiedät sä, niin kuin isän, äidin ja jonkun auktoriteetin, joka on pahalla tavalla heitä väärin kohdellut. Elää sen taakan alla. Ja siirtää sen jumaluuteen ja ajattelee, että Jumala on sellainen, mutta ei Jumala ole sellainen. Jumala on armahtava, rakastava, hyvä Jumala, hyvä paimen. Ja se meidän täytyy niin kuin ymmärtää. Ja Raamatussa sanotaan näin, että Sakaria 3:17. Herra sinun Jumalasi on sinun keskelläsi, sankari, joka auttaa. Hän iloilla iloitsee sinusta, hän on ääneti, sillä hän rakastaa sinua. Hän sinusta riemulla riemuitsee, Sakaria 3:17. Sanotaan näin, että Herra Jumala on meidän keskellä. Me voimme ottaa tämän nyt myös uudessa liitossa opetuksena, että Jumala on sama ja muuttumaton. Liitto on muuttunut, mutta Jumala ei ole muuttunut. Hän edelleen ilolla iloitsee kansastansa. Hän edelleen riemulla riemuitsee kansasta. Hän edelleen rakastaa ja auttaa. Ja ajatelkaa sitä, mitä Raamattu sanoi, että hän ilolla iloitsee sinusta. Se on voimakas sanonta. Se on täällä hebrean kielessä ja raamaton kielessä, se on voimakas sanonta. Tupla ilo, hän ilolla iloitsee. Se ei ole pelkkää iloa, vaan se on ilolla iloitsemista ja sitten riemulla riemuitsemista. Eli siinä korotetaan sitä, että kuinka Jumala iloitsee sinusta suuresti ja kuinka hän riemuitsee suuresti. Hän rakastaa sinua ja hän auttaa sinua. Ja Raamattu sanookin, että hädän päivänä huuda minua avuksesi, niin minä tahdon auttaa sinua. Ja se jälkiasia me aina unohdetaan. Mutta sinun pitää kunnioittamaan minua. Eli sitten kun me opimme kunnioittamaan Jumalaa ja haluamme kunnioittaa Jumalaa, niin me saamme kokea Jumalan apua. Ja jos käy aina meille sillä tavalla, että me emme koe sitä, mikä näe, että Jumala auttaa, niin silloin se ei ole koskaan Jumalan vika, vaan silloin se on meidän sydämessämme se vika ja meillä on ongelma. Ja meidän tulee tehdä parannusta ja meidän tulee oppia, alkaa kunnioittamaan Jumalaa. Ja sitten kun me opimme kunnioittamaan Jumalaa, niin me näemme sitä, kuinka hän totisesti auttaa meitä. Mutta ajatelkaa sitä, että tupla ilo, hän ilolla iloitsee ja riemulla riemuitsee, kun hän rakastaa sinua. Herra Jumala on sinun keskelläsi, se sankari, joka auttaa. Hän rakastaa sinua. Ajatelkaa sitä, että se ei ole mikään klisee, vaan se on todella niin kuin totta.
totta. Tiedätkö mitä? Tämän maailman ajan ja tässä maailmassa niin kuin Raamattu puhuu rakkaudesta, että se on suurin kaikista. Ja tietenkin Jumalan rakkaus. Meillä on huutava pula tästä rakkaudesta. Meidän pitäisi ymmärtää tämä niin kuin rakkaus, että Jumala totisesti rakastaa meitä. Hän on luonut meidät. Hän ilolla iloitsee, hän riemulla, hän rakastaa meitä. Hyväksyä, uskoa se. Ja sitten antautua Jumalan kanssa suuremmoiseen seikkailuun. Tämä on suuremmoinen seikkailu, tiedätkö, kun me saamme olla uskossa Herran Jeesukseen, kun hän johdattaa. Hän johdattaa ja tuo meidän eteemme ihmeellisiä asioita. Mä muistan, kun mä olin alkustikodissa, tulin uskoon vuonna 1991. Ja sitten sinne tuli ihmisiä eri puolilta Suomea ja ne alkoi profetoimaan sitten näin, että mulle, että sä saat julistaa ja opettaa ihmisiä ja tulee ihmisiä sun eteen. Pienemmin joukon, isommin joukon sä saat niinku julistaa ja opettaa, niinku, niin arvaa mitä mä itse ajattelin. Mua pelotti kauheasti, mua ahdisti ja kun oli päihteitä käyttänyt, oli kauheita vainoharhoja, pelkotiloja ja ahdistuksia, niin mä olin jotenkin vielä ymmärtänyt ja kuullut, että on tämmöisiä vääriä profetioita. Niin mä toivon, tiedät sä, että olisi väärä profetia, koska en mä uskalla, enkä mä halua lähteä tällaiseen mukaan. Ei musta ole mihinkään ja mä koin todella niin kuin sitä, että mä oon tosi onneton ihmisenä, että musta ei yhtään mitään. Mutta sitten Jumala tiedät, että se on auttanut ja vahvistanut. Ja sitten se elämä on ollut tosi mielenkiintoista. Tiedätkö, kun ihminen on lujissa siteissä, päihtymyksen takia vainoharhoissa, pelkotiloissa, ahdistuksissa. Ja se on kurjaa elämää, tiedätkö? Se on kurjaa elämää, elää pelkojen ahdistuksen keskellä. Se on todella taakottavaa, rasittavaa, ahdistavaa. Ja sitten kun Jumala prosessina auttaa ja vie eteenpäin, niin voin sanoa, että se on mielenkiintoista elämää. Ja ihmeellisissä paikoissa on saanut olla palvelussa Jumalaa. Jumala on ihmeellinen. Ja sitten ilmestyskirja 1 ja 5. Ja Jeesukselta, Kristukselta, uskolliselta todistajalta, häneltä, joka on kuolleiden esikoinen ja maankuningasten hallitsija, hänelle, joka meitä rakastaa ja on päästänyt meidät synneistämme verellänsä ja tehnyt meidät kuningaskunnaksi papeiksi Jumalalle ja Isälleen. Hänelle kunnia ja voima aina iankaikkisesti. Tässäkin puhutaan Jeesuksesta, Kristuksesta, joka meitä rakastaa ja on päästänyt meidät synneistämme verellänsä. Elikkä uusi testamentti, uusi liitto tuo sitä samaa asiaa esille, että Jumala rakastaa luotuansa, Jumala rakastaa lapsiansa, Jumala rakastaa niitä, jotka vastaanottavat hänessä pelastuksen, Jumala rakastaa niitä, jotka haluavat elää Jumalan yhteydessä. Ja se rakkaus on ihmeellistä ja se on voimallista ja se auttaa ja hoitaa meidän syvät synnin haavat ja kaikki vammat, mitä meidän sisimmässä on, se hoitaa kuntoon. Se tekee meidät uudeksi ihmiseksi. Se on valtava asia, tämä Jumalan rakkaus. Ja sitten 2 Pietari 1. Otetaan 2 Pietari 1 ja toinen jae. Armo ja rauha lisääntyköön teille Jumalan ja meidän Herramme Jeesuksen tuntemisen kautta. Armo ja rauha lisääntyköön, 2 Pietari 1 ja 2. Armo ja rauha lisääntyköön teille Jumalan ja meidän Herramme Jeesuksen tuntemisen kautta. Ja tämä ei tarkoita pelkästään sitä, että sä opit tuntemaan Raamatun Jumalan sanan. Jumalan sana opettaa meille ja Herra haluaa, että me opimme tuntemaan Jumalan sanat, opimme ymmärtämään Jumalan käskyt, elämään niiden mukaan. Mutta tässä on voimakas kutsu meille ja se näköala siihen, että armo ja rauha lisääntyy teille Jumalaa meidän Herramme Jeesuksen tuntemisen kautta, kun me opimme tuntemaan häntä millään hän on. Kun sä opit tuntemaan, millä hän on armollinen, rakastava, pyhä, totuudellinen. Ja tiedätkö, Raamattu sanoi, että armo ja rauha lisääntyy. Se kasvaa, se enentyy meidän sydämissämme. Sen kautta, että sulle tulee turvallinen olo siitä, millainen Jumala on, kun Jumala rakastaa. Ja se kasvattaa sun uskoa, tiedätkö. Se kasvattaa sun uskoa, tiedätkö, kun sä opit tuntemaan Jumalaa sellaisena, hän on hyvänä, armahtavana, pyhänä Jumalana. Niin se antaa sulle sellaiset työkalut jo sydämeen, että sä pääset armossa ja rauhassa eteenpäin. Ja Raamattu sanoo näin, että armo ja rauha lisääntykö teille Jumalan ja meidän Herramme Jeesuksen tuntemisen kautta. Elikkä
Me usein ajatellaan sitä, että nyt meillä on tämä armo ja nyt meillä on rauha. Mutta otan ihan lyhkäisesti esille, tutkikaa, kootelkaa. Raamattu puhuu kahdenlaisesta rauhan vaikutuksesta. Raamattu sanoo, kun Jumala armossaan pelastaa meidät, kun teemme parannuksen uskomme Jeesukseen, niin Raamattu sanoo näin, että me emme enää ole Jumalan vihollisia, vaan hänen poikansa veri pelastaa meidät. Ja se vihollisuus päättyy. Ja sitten Raamattu sanoo, tulee rauha Jumalan ihmisen välille. Elikkä sotatila, vihollisuus minun sydämessä päättyy Jumalaa kohtaan ja tulee rauhan tila. Mä olen rauhassa Jumalan kanssa, mä en enää halua olla hänen viholle, mä en sodi enää häntä vastaan. Ja sitten sen jälkeen, kun sä uskossa kasvat Jumalan armossa pyhityselämää, niin se rauha, tiedät sä niin kuin, se että sä uskallat mennä eteenpäin uskossa erilaisissa tilanteissa, sä kasvat, menet eteenpäin Jumalan tahdossa, toimit Jumalan voimasta, palvelet ja alat ojentautumaan eri tavalla perheen keskellä, seurakunnassa, työpaikassa, joka paikassa, niin myös Jumalan rauha. Jumalan rauha, tiedät sä, niin kun lisääntyy. Sä tunnet Jumalan rauhaa ja turvallisuutta, kun sä uskossa kasvat ja mitä enemmän sä opit tuntemaan Jumalaa. Ja tää on todella voimallinen opetus, koska hänen Jumalalle voimansa on lahjoittanut meille kaiken, mikä elämään ja jumalaisuuteen tarvitaan, hänen tuntemisensa kautta. Tässä sanotaan, että jumalallinen voima on lahjoittanut meille kaiken, mikä elämää jumalaisuuteen tarvitaan. Ja tämä jumalallinen voima, Jumalan voima on tullut asumaan sinun sydämesi. Hän on sinussa. Hän asuu sinussa ja hän sieltä kautta, tiedät sä, niin kuin auttaa meitä. Ja tässä sanotaan, että hänen tuntemisessa kautta, joka on kutsunut meidät kirkkaudellaan täydellisyyteen. Ja tässä sanotaan, että hän on lahjoittanut meille kaiken, mikä elämään ja jumalisuuteen tarvitaan. Elikkä pyhässä hengessä ja Jumalan sanan kautta, kun me rakastamme Jumalaa, haluamme tehdä hänen tahtonsa, meillä on kaikki. Ei se, mitä me haluamme, tässä ei sanota niin, vaan mitä tarvitaan. Ja Jumala näkee totisesti sen, mitä me tarvitaan. Hän näkee kaikki meidän tarpeemme, maalliset tarpeemme ja etupäässä hengelliset tarpeet. Ja hän täyttää ne ja haluaa ne täyttää, jos me haluamme uskoa häneen ja mennä hänen kanssaan eteenpäin. Ja sitten tässä sanotaan, joiden kautta hän on lahjoittanut meille kalliit ja mitä suurimmat lupaukset, että te niiden kautta tulisitte jumalallisesta luonnosta osallisiksi. Sä tulet jumalallisesta luonnosta osallisiksi siinä, kun pyhä henki muuttaa asumaan sun sydämeen, tulee sun sydämeen asumaan, vaikuttaa tahtomista ja tekemistä. Niin sitten Raamattu sanoo, ja pelastuisitte siitä turmeluksesta, joka maailmassa himojen tähden vallitsee. Elikkä kun Jumalan henki asuu sinussa, niin Jumalan pyhä henki asuu sinussa myöskin sitä varten, että hän auttaa sinua, että synnin turmelus himojen ja synnin halujen tähden ei pysty tuhoamaan sinua. Ja nyt tulee tärkeä asia. Tämä on Jumalalle tärkeää. Tiedätkö mitä? Jumala tietää, kuinka paha synti on. Me emme tiedä. Kuuntele tarkkaan, mitä sanon. Ajatelkaa sitä. Me voidaan ajatella, oliko se nyt omena vai mikä, mitä paratiisissa otettiin. Ja sitten synti tuli maailmaan. Niin ajatelkaa sitä, mitä Raamattu sanoo. Hän määrää synnistä iankaikkisen rangaistuksen, iankaikkiseen kadotukseen, josta koskaan ei pois pääse. Ellei tee parannusta ja halua uskoa Herraan Jeesukseen. Niin silloin ei tietenkään joudu. Mutta nyt me tullaan semmoisen asian kanssa tekemisiin, että synnin täytyy olla miljoona kertaa, ääretön kertaa pahempi asia kuin me tiedämme. Koska jos hyvä, pyhä, armahtava, rakastava Jumala määrää synnistä iankaikkisen rangaistuksen, silloin se on todella paha asia. Ja tässä Raamattu sanoo, että pyhässä hengessä, sitten se tietenkin Jumalan rakkaudessa, totuudessa, Jumala auttaa meitä sillä tavalla, että synti ei pääse turmelemaan meitä, koska Jumala näkee, kuinka paha synti on ja kuinka pahasti se tuottaa tuhoa ihmiselle. Niin hän tuli itse asumaan meihin. Jeesus kuoli meidän puolestamme. Me olisimme ansainneet kaikki kuoleman. Ja sen jälkeen, kun hän kuoli ja sovitti verensä kautta meidät ja meidän syntimme, niin hän sen jälkeen pyhässä hengessä tulee asumaan sinuun. Ja siitä kautta auttaa ja vaikuttaa tahtomista tekemistä. Kannustaa, ottaa kädestä kiinni, käy yhdessä sinun kanssasi tätä matkaa. Niin, että synti ei pääsisi sinua turmelemaan. Meidän täytyy oikeasti niin kuin ymmärtää, se, että synti tuottaa pahoja asioita. Se tuhoaa ja turmelee täydellisesti.
Ja jos Jumala määrää siitä iankaikkisen rangaistuksen, sen täytyy olla vielä kamalampaa, karmeampaa kuin me ikinä voimme kuvitella. Muuten hyvä Jumala ei voi antaa iankaikkisen rangaistuksen tuomio synnistä. Eli sen täytyy olla karmea asia, paljon pahempaa kuin mitä me voimme ajatella. Mutta ajatelkaa sitä, että Jeesuksen kautta Jumalan armosta hän on pelastanut sinut pois iankaikkisen kadotuksen tuomista. Pyhässä hengessä hän auttaa sinua sillä tavalla, että saatana ja synti ei pääse sinua turmelemaan. Ja sitten Tiitus 1:1. Paavali, Jumalan palvelija, Jeesuksen Kristuksen apostoli, Jumalan valittujen uskoa ja sen totuuden tuntemista varten, joka on jumalisuuden mukainen. Kun Raamattu puhuu totuuden tuntemisesta, Jumalan tuntemisesta ja uskosta, niin Raamattu sanoo, että se totuus, Tiitus 1:1, se totuus, jonka me tulemme tuntemaan Jumalan armosta, niin sen pitää olla jumalisuuden mukainen. Ja jumalisuuden mukainen totuus on sama asia kuin mitä on Raamatun sanan opetus. Ja se mitä Raamattu opettaa, niin me näemme Raamatusta, Jumalan sanan opetuksesta, Jumalan luonteen ja hyvyyden. Ne asiat ja käskyt, mitkä täällä on, niin ne tulee Jumalan luonteesta, hänen olemuksestansa, hänen rakkaudestaan, hänen hyvyydestään. Ja hän asettaa meille totuuden tie, joka on jumalisuuden mukainen. Se ei ole sellainen totuus, minkä ihminen tekee ja vääristelee ja haluaa tehdä erilaisia perinteitä ja oppeja, vaan todellinen totuus, niin se on jumalisuuden mukainen. Se on sen mukainen, mitä Jumala itse on. Raamattu sanoo, että pyhä henki, Jumala, Jumalan henki, on totuuden henki. Raamattu sanoo, että Jumala on rakkaus, pyhä, armollinen. Eli kun sä luet Jumalan sanaa, niin sä näet siellä myös Jumalan luonteen, siitä millainen Jumala on. Ja opit sitä tuntemaan. Mutta myös pyhässä hengessä sä voit ymmärtää ja kokea hänen läsnäolonsa. Ja mä itse koen sitä, että Jumala haluaa, että me ymmärrämme sen, että hänen läsnäolonsa asuu sinussa. Hän on sinussa. Hän vaikuttaa, hän opettaa, hän puhuu sinulle, hän auttaa. Ja tiedätkö, mikä on hieno asia? Sä voit olla naimisissa, sulla voi olla lapsia, sulla voi olla vaimo. Mutta tiedätkö mitä? Kukaan ei ole niin lähellä sinua kuin Jumala. Toinen ihminen ei pääse sun sisimpään asumaan ja vaikuttamaan sinne. Toinen ihminen vaikuttaa ulkopuolelta sun ajatusmaailmaa. Ja yrittää sitten, mitä yrittää vaikuttaa. Mutta Jumala itse asuu sinun sisimmässäsi. Hän on lähempänä kuin kukaan. Elikkä Herra haluaa haastaa tässä hetkessä hänen läsnäolonsa. Rakkauden ja totuuden läsnäoloon. Hän haluaa tukea ja auttaa. Hän haluaa osoittaa, millainen hän on. Niin, että sä voit käydä tässä synnin myrskyn pimeässä maailmassa Jumalan tahdossa ja mennä uskossa eteenpäin. Ja sitten Johannes 1:17, sillä laki on annettu Mooseksen kautta. Armo ja totuus on tullut Jeesuksen Kristuksen kautta. Eli armo ja totuus on tullut Jeesuksen Kristuksen kautta. Se, millainen Jumala on. Se millainen Jumala on, kun me opimme tuntemaan häntä, niin me näemme armon ja totuuden. Ja se on tullut Jeesuksen kautta meille. Ja tiedätkö mitä toi armo-sana tarkoittaa alun perin hebrean kielellä? Tämä armo-sana tarkoittaa rakastavaa hyvyyttä. Se on sen kaikkein syvällisin merkitys. Aina kun sä kuulet Jumalan armosta, niin se on sama asia kuin Jumalan rakastava hyvyys, joka annetaan armosta meille ilman meidän ansiotamme, Jeesuksen ansioiden tähden. Ja sitten mennään tässä kolossalaiskirje. Ensimmäinen luku otetaan tuossa vaikka jakeesta 10. Vaataaksenne Herran edessä arvollisesti, hänelle kaikessa otollisesti, kaikessa hyvässä työssä hedelmää kantain ja kasvaan Jumalan tuntemisen kautta. Tiedätkö mitä? Jos me emme opi tuntemaan Jumalaa, elävää kaikkivaltiasta Jumalaa, niin me emme voi kasvaa ja kantaa hyvää hedelmää. Ja sen, kun me lähdimme alussa siihen, että on tärkeää oppia tuntemaan, millainen Jumala on, niin se on näin tärkeää. Jos sä et opi tuntemaan Jumalan läsnäoloa pyhässä hengessä itsestäsi, niin Raamatun sanasta, vaikka se on armollinen, rakastava, hyvä kirja, niin siitä voi tulla sulle lakikirja, joka tuomitsee ja ahdistaa, ja sä väsyt sen kanssa.
Mutta sitten kun sä opit todellisesti tuntemaan Jumalaa, niin Raamattu sanoo, että kaikessa hyvässä työssä sä opit kantamaan hyvää hedelmää. Tämä on äärimmäisen tärkeä asia meille kaikille ja seurakunnalle, että me ymmärretään tämä Jumalan tunteminen, millainen hän on. Koska vain sitä kautta me voimme kantaa hyvää hedelmää. Jos me emme tunne totisesti Jumalaa, emmekä hänen tahtoansa, niin me teemme Jumalasta perinnejumalan. Oman mielikuvituksen mukaisen Jumalan. Ja me alamme keksimään asioita. Ja me näemme, että kuinka historia, uskovien ja seurakunnan historiassa on paljon tullut erilaisia perinteitä, ihmisoppeja ja käskyjä. Sen takia, kun ei opittu tuntemaan Jumalaa. Ja sitten katsotaan, onko mulla on tässä näköjään viimeinen Raamatun kohta tälle ekalle tunnille. 2 Korintolainen 10 luku. Vaikka me vaalakemin lihassa, emme kuitenkaan lihan mukaan sodi, sillä meidän sota-aseemme eivät ole lihalliset, vaan ne ovat voimalliset Jumalan edessä hajottamaan maahan linnoituksia. Eli kun Jumalan voima asuu meissä pyhässä hengessä ja hänen rakkautensa ja totuutensa, niin Raamattu sanoo, että meidän sota-aseemme eivät ole lihallisia. Ja ihan lyhkäisesti tuon sen esille, että Raamattu opettaa meille, kun me tulemme uskoon. Jeesus sanoo, että meidän tulee joka päivä ottaa ristimme ja seurata häntä. Ja silloin me olemme hänelle soveliaita ja otollisia. Tiedätkö, mitä se joka päivä ristin ottaminen tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että me suostumme joka päivä kuolemaan lihallemme, omalle ihmissynnin lihan himoille haluille, omalle tahdollemme. Ja valitsemme joka päivä uudestaan Jumalan tahtoa. Mutta jos me emme halua tiedä, että Jumalan tahtoa valita, jos me emme haluta tiedä, että tätä lihan kuoleman tietä käydä, niin silloin meidän oma mieli ja liha hallitsee. Ja me emme näe Jumalan tekoja, vaan me näemme ihmisen tekoja, lihan tekoja. Ja Raamatustahan roomalaiskirjassa puhutaan siitä, että jos me emme ole alistuneet Pyhän Hengen hallintavallan alle, jos ei Pyhä Henki saa meitä johtaa ja saa kuolettaa meidän ruumiimme lihan tekoja, niin silloin me emme ole Jumalan hengen vaikutuksen alla, vaan me olemme omassa lihassamme toimimme. Eli tämä on todella tärkeää niin kuin ymmärtää, että myös usko ja Jumalan tunteminen vie meidät kuolemaan pois oman tahdon tieltä. Koska se, mitä minä tahdon, niin se on aina vastoin sitä, mitä Jumala tahtoo. Ja se, mitä minä tahdon, niin vaikka se näyttää kivalta ja hienolta, niin se ennemmin tai myöhemmin sitten vaikuttaa ikäviä huoneasioita. Mutta se, mitä Jumala tahtoo, niin se on aina parasta. Se on aina parasta, mitä sä voit saada. Ja sen takia on tosi tärkeää niin kuin ymmärtää se, että meidän sota-asemet eivät saa olla lihallisia. Ne ei saa perustua ihmisten tunteisiin, ihmisen tahtoon, vaan ne tulee perustua Jumalan voimaan. Ja tässä sanotaan näin, että ne ovat voimalliset Jumalan edessä hajottamaan maahan linnoituksia. Me hajotamme maahan järjen päätelmät ja jokaisen varustuksen, joka nostetaan Jumalan tuntemista vastaan. Eli Raamattu sanoo, että kaikki järjen päätelmät, kaikki viritelmät, mitkä nousee ihmisen lihasta, vaikka ne olisi kuinka kauniita, vaikka ne näyttäisi kuinka hienolta, vaikka se olisi kuinka monta Jeesus-sanaa, jos ei se perustu Jumalan tuntemiseen ja Jumalan rakkauteen ja totuuteen, niin se on järjen päätelmä, joka tulee hajottaa maahan, jolla ei saa olla mitään elämänvoimaa uskovan sydämessä eikä seurakunnan sydämessä. Ja vangitsemme jokaisen ajatuksen kuulijaisiksi Kristukselle ja olemme valmiit rankaisemaan kaikkia tottelemattomuutta, kunhan te ensin olette täysin kuulijaisiksi tulleet. Meistä ei tietenkään tule täydellisiä tässä ajassa, mutta me saamme Jumalan armosta kasvaa sitä kohti. Ja on todella tärkeää ymmärtää se, että kun sä oot oppinut tuntemaan Jumalan, Jumalan rakkauden ja hyvyyden, niin silloin sä ymmärrät, kuinka rakastava hyvä hän on, kuinka hänen tahtonsa on paras. Ja silloin sä haluat olla kuulijainen hänelle. Sä haluat asettaa lihan tahdon, uskonnolliset sirkukset, seremoniat omasta sydämestä, seurakunnasta syrjään. Ja sä uskallat hypätä siihen hengen virtaan, rakkauden totuuden virtaan, joka tuo elämän Herrassa Jeesuksessa. Ja jotenkin koin sitä, että tämä oli tässä tämä eka tunti, ja me voidaan sitten myöhemmin
katsoa tuo anteeksiantamus itsensä kieltämisen tie. Olkaa kaikki siunattuja väkevästi Herrassa Jeesuksessa. Ja jos joku ei jaksa olla kaikissa kokouksissa ja on menoja, niin jokainen on vapaa menemään. Me ymmärretään sen. Mutta olkaa väkevästi siunattuja Herran Jeesuksen nimessä. Aamen.